Oppitunti 1. Onnistunut ostosreissu. Löysitkö kaiken tarvitsemasi? Joo, onneksi kaikkea oli saatavilla. Hienoa. Mikä oli suosikkilöytösi? Löysin kauneimman keraamisen maljakon. Se on aivan ainutlaatuinen. Kuulostaa ihanalta. Olen aina vaikuttunut käsintehdyistä esineistä. Todellakin. Jokainen pala kertoo oman tarinansa, eikö niin? Niin todellakin. Ihailen paikallisten käsityöläisten luovuutta. Luovuudesta puheen ollen, näitkö käsin tehtyjä koruja? Kyllä. Huomasin joitakin upeita malleja. Ne kiinnittivät huomioni. Melkein ostin korvakorut. Ne olivat upeat. Olisitpa pitänyt. Ne olisivat täydentäneet tyyliäsi täydellisesti. Ehkä palaan hakemaan ne. Minulla on vielä aikaa. Hieno idea. Mitä muuta keksit? Löysin myös herkullisia mausteita. Ne parantavat ruoanlaittoani. Mausteet voivat mullistaa ruuan. Mitkä valitsit? Valitsin sahramia ja kuminaa. Ne ovat välttämättömiä monissa resepteissä. Erinomaisia valintoja. Voin jo kuvitella ihanat ateriat. Kyllä. Tuoreilla mausteilla ruoanlaitossa on merkittävä ero. Niin todellakin. Kohtasitko haasteita ostoksilla ollessasi? Ei oikeastaan. Myyjät olivat ystävällisiä ja avuliaita. Se on aina plussaa. Positiivinen ostokokemus tekee siitä nautinnollisen. Ehdottomasti. Arvostan sitä, kun ihmiset ovat halukkaita auttamaan. Oletko siis valmis lähtemään kotiin ja aloittamaan ruoanlaiton? Kyllä. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan uusia ainesosia. Tehdään suunnitelma yhteisestä ateriasta pian. Oppitunti 2. Matkustamisen ilo. Matkustaminen ehdottomasti antaa meille mahdollisuuden oppia ja kasvaa. Olen täysin samaa mieltä. Se avaa silmämme erilaisille kulttuureille. Jokainen matkakohde tarjoaa ainutlaatuisen kokemuksen, eikö niin? Todellakin. Minusta on kiehtovaa, miten erilaisia perinteet voivat olla. Kyllä. Esimerkiksi ruoka vaihtelee niin paljon maittain. Juuri niin. Uusien ruokien kokeileminen on yksi matkustamisen suosikkiasioistani. Oletko koskaan maistanut jotain todella epätavallista? Voi kyllä. Kerran kokeilin paistettuja hyönteisiä Thaimaassa. Ne olivat yllättävän maukkaita. Kuulostaa seikkailun haluiselta. En ole varma, pystyisinkö siihen. Saatat yllättyä. Matkustaminen kannustaa meitä astumaan ulos mukavuusalueeltamme. Olet oikeassa. Jokainen kokemus auttaa meitä arvostamaan omaa kulttuuriamme enemmän. Ehdottomasti. Se edistää kiitollisuuden tunnetta siitä, mitä meillä on. Ja se luo yhteyksiä eri taustoista tuleviin ihmisiin. Kyllä. Nuo yhteydet voivat johtaa kestäviin ystävyyssuhteisiin. Olen tavannut matkoillani aivan uskomattomia ihmisiä.
Minä myös. Tarinoiden jakaminen paikallisten kanssa lisää kokemukseen syvyyttä. Mikä oli mieleenpainuvin kohtaamisesi? Kerran juttelin erään perheen kanssa Italiassa. He kutsuivat minut illalliselle. Se on mahtavaa. Kulinaariset kokemukset ovat usein parhaita. Todellakin. Se oli ilta täynnä naurua ja herkullista ruokaa. Matkustaminen todella rikastuttaa elämäämme, eikö niin? Kyllä. Se opettaa meille empatiaa ja ymmärrystä. Uskon, että jokainen matka jättää pysyvän vaikutuksen meihin. Ehdottomasti. Jokainen matka muokkaa näkemystämme maailmasta. Suunnitellaanko seuraavaa seikkailuamme yhdessä? Oppitunti 3. Täydellisen illallisjuhlan suunnittelu. Uskon, että olemme valmistaneet tarpeeksi annoksia illallisjuhliin. Kyllä, olen samaa mieltä. Meidän ei tarvitse huolehtia siitä asiasta ollenkaan. Täydellistä. Lähetetäänkö kutsut nyt? Kuulostaa loistavalta idealta. Kuinka monta vierasta meidän pitäisi kutsua? Ajattelin 8 ihmistä. Se loisi viihtyisän tunnelman. 8 on hyvä luku. Se mahdollistaa kiinnostavat keskustelut. Juuri niin. Haluamme, että kaikki tuntevat olevansa osa meitä. Pitäisikö illallisen teema mainita kutsuissa? Ehdottomasti. Se saa kaikki innostumaan tapahtumasta. Mikä teema sinulla oli mielessä? Ajattelin italialaista iltaa. Pastaa, viiniä ja hyvää seuraa. Kuulostaa herkulliselta. Kukapa ei rakastaisi italialaista ruokaa? Juuri niin. Näen jo mielessäni hymyt ruokapöydässä. Ja voimme soittaa italialaista musiikkia tunnelman luomiseksi. Hieno idea. Tunnelma riittää pitkälle. Pitäisikö meidän lisätä viesti juomien tuomisesta? Kyllä, se on viisasta. Se antaa vieraille mahdollisuuden osallistua. Minä luonnostelen kutsut. Haluatko tarkistaa ne? Totta kai. Haluaisin nähdä luovan otteesi. Pidän huolen siitä, että ne ovat sekä kutsuvia että hauskoja. Täydellistä. Ripaus huumoria voisi keventää sävyä. Kyllä. Ehkä voisin lisätä hauskan sitaatin ruuasta. Se olisi mahtavaa. Nauru on paras ainesosa. Aloitan kutsujen tekemisen heti. En malta odottaa, että pääsen lähettämään ne ja näkemään kaikkien reaktiot. Oppitunti 4. Urahaaveet. Hei, olen viime aikoina miettinyt paljon urasuunnitelmiamme. Mielenkiintoista. Oletko ajatellut omaasi erityisesti? Kyllä olen. Harkitsen osaamiseni laajentamista nykyisellä alallani. Kuulostaa lupaavalta. Mitä taitoja toivot kehittäväsi? Haluaisin keskittyä johtamiseen ja projektinhallintaan. Nuo ovat arvokkaita taitoja. Ne voivat avata sinulle monia ovia. Juuri niin. Uskon, että ne parantavat työssäni antamaani panosta.
Oletko harkinnut käydä kursseja, jotka auttaisivat siinä? Olen. Verkkokurssit tuntuvat joustavalta vaihtoehdolta. Loistava idea. Voit oppia omaan tahtiisi. Kyllä, ja pystyn tasapainottamaan sen nykyisen työni kanssa. Tasapainottamisesta puheen ollen, miten sovitat yhteen työn ja yksityiselämän? Se voi olla haastavaa, mutta yritän asettaa selkeät rajat. Se on viisasta. Tasapainon ylläpitäminen on ratkaisevan tärkeää hyvinvoinnille. Entä sinä? Mitkä ovat urahaaveesi? Harkitsen markkinointialan työpaikan hakemista. Markkinointi on jännittävää. Mikä sinua vetää puoleensa siinä alalla? Rakastan kampanjoiden suunnitteluun liittyvää luovuutta. Se on järkevää. Luovuus voi todella tehdä eron. Nautin myös datan analysoinnista ymmärtääkseni kuluttajakäyttäytymistä. Luovuuden ja analyysin yhdistäminen on tehokas taitolaji. Kyllä. Uskon, että se antaisi minulle mahdollisuuden osallistua tehokkaasti. Oletko miettinyt tiettyjä yrityksiä, joihin haluaisit liittyä? Minulla on mielessäni muutama, erityisesti ne, joilla on innovatiivisia lähestymistapoja. Kuulostaa upealta. Sinun kannattaa ottaa heihin yhteyttä. Aion tehdä niin. Verkostoituminen voi johtaa upeisiin mahdollisuuksiin. Ehdottomasti. Tuetaan toisiamme tavoitteidemme saavuttamisessa. Oppitunti 5. Matka historian halki. Oletko kuullut sotilaasta, joka palasi sotaan vuonna 1917? En ole. Mitä hänelle tapahtui? Palveltuaan urheasti, hän palasi opiskelemaan lääketiedettä Lontooseen, Englantiin. Se on merkittävää. Mikä motivoi häntä opiskelemaan lääketiedettä? Hän halusi auttaa muita, jotka olivat kärsineet sodan seurauksista. Se on todella kiitettävää. Se osoittaa suurta myötätuntoa. Todellakin. Hän näki niin paljon tuskaa ja halusi tehdä muutoksen. Miten hän onnistui tasapainottamaan opintonsa ja sota-ajan kokemuksensa? Se oli haastavaa, mutta hän oli päättäväinen. Hänen kokemuksensa ruokkivat hänen intohimoaan. Se on inspiroivaa. Kohtasiko hän mitään esteitä opintojensa aikana? Kyllä, siviilielämään sopeutuminen oli vaikeaa sodan jälkeen. Voin kuvitella. Siirtymävaiheen on täytynyt olla melkoisen ylivoimainen. Niin se oli, mutta hän löysi lohtua opinnoistaan ja lääketieteellisestä yhteisöstä. Se on mahtavaa. Vertaisten tuki voi tehdä merkittävän eron. Ehdottomasti. Hän solmi kestäviä ystävyyssuhteita opiskelutovereiden kanssa. Oliko hän erikoistunut johonkin tiettyyn lääketieteen alaan? Kyllä. Hän keskittyi kirurgiaan ja halusi hoitaa apua tarvitsevia. Leikkaus vaatii vakaata kättä ja suurta taitoa. Todellakin. Hänen päättäväisyytensä mahdollisti hänen menestymisen. Mikä merkittävä matka. Se on osoitus sinnikkyydestä. Kyllä. Hänen tarinansa muistuttaa meitä parantavan voimasta. Se korostaa myös intohimon tavoittelun tärkeyttä. Juuri niin.
Hän muutti traumansa hyväksi voimaksi. Mielestäni tällaisia tarinoita pitäisi jakaa useammin. Olen samaa mieltä. Ne inspiroivat meitä voittamaan haasteemme. Jatkakaamme yhdessä näiden kiehtovien historiankerrontaa. Kyllä, rakastaisin sitä. Historialla on niin paljon opetettavaa meille. Oppitunti 6. Valokuvauksen taide. Hei! Oletko koskaan kokeillut valokuvausta? Kyllä, rakastan muistojen tallentamista kamerallani. Se on mahtavaa. Millaisesta valokuvauksesta pidät eniten? Pidän erityisesti muotokuvauksesta. Se kertoo tarinan. Muotokuvat ovat lumoavia. Mitä etsit hyvästä muotokuvasta? Etsin aitoja tunteita ja ainutlaatuisia ilmeitä. Tuo on loistava lähestymistapa. Se lisää kuviin syvyyttä. Juuri niin. Minäkin rakastan kokeilla eri kuvakulmia. Kuvakulmat voivat muuttaa kuvan vaikutusta dramaattisesti, eikö niin? Kyllä. Joskus yksinkertainen näkökulman muutos tekee valtavan eron. Oletko koskaan kokeillut maisemakuvausta? Olen. Luonto tarjoaa niin kauniita taustoja. Olen samaa mieltä. Mikä on suosikkimaisemasi, jonka olet kuvannut? Kerran kuvasin upean auringonlaskun vuorten yllä. Se oli taianomainen. Kuulostaa henkeä salpaavalta. Voin kuvitella, että värit olivat eloisat. Niin ne olivatkin. Taivas värjäytyi oranssin ja vaaleanpunaisen sävyyksi. Luonto tarjoaa todellakin parhaan pohjan valokuvaukselle. Ehdottomasti. Nautin myös rehellisistä kuvista ihmisistä heidän elementissään. Avoin valokuvaus voi paljastaa aitoja hetkiä. Kyllä. Nuo spontaanit kuvakaappaukset kertovat usein parhaat tarinat. Onko sinulla suosikkikameraa tai laitetta, jota suosittelet? Käytän järjestelmäkameraa, mutta älypuhelimillakin voi ottaa upeita kuvia. Se on totta. Monissa älypuhelimissa on nykyään erinomaiset kameraominaisuudet. Juuri niin. Kaikki on kiinni siitä, miten rajaat kuvan. Aiotko siis ryhtyä valokuvaajaksi ammattimaisesti? Harkitsen sitä. Haluaisin jakaa intohimoni muiden kanssa. Kuulostaa upealta tavoitteelta. Sinun kannattaa tavoitella sitä. Oppitunti 7. Kestävä tulevaisuus. Oletko koskaan ajatellut huomisen resursseja? Kyllä, se on tärkeä aihe. Emme voi panttaa lastenlastemme aineellista omaisuutta. Juuri niin. Se vaarantaa heidän tulevaisuutensa ja elämänlaatunsa. Meidän on pohdittava, miten tämän päivän tekomme vaikuttavat tuleviin sukupolviin. Kyllä. Kestävät käytännöt ovat välttämättömiä terveemmälle planeetalle. Olen täysin samaa mieltä. Millä tavoin voimme edistää kestävää kehitystä? Voimme aloittaa vähentämällä jätettä ja kierrättämällä tehokkaammin. Kyllä. Jokainen pienikin vaivannäkö on tärkeä. Entä uusiutuvan energian käyttö? Tuo on loistava pointti.
Aurinko- ja tuulienergialla voi olla merkittävä vaikutus. Ja meidän tulisi kannustaa muitakin omaksumaan nämä käytännöt. Ehdottomasti. Koulutus on avainasemassa tietoisuuden lisäämisessä. Oletko nähnyt paikallisia kestävän kehityksen mukaisia aloitteita? Kyllä. Alueella on yhteisöpuutarhoja ja siivoustapahtumia säännöllisesti. Nämä aloitteet eivät ainoastaan kaunista aluetta, vaan myös yhdistävät ihmisiä. Todellakin. Yhteisön osallistuminen vahvistaa yhteisiä ponnistelujamme. Entä liikkuminen? Voimme edistää pyöräilyä ja julkista liikennettä. Hieno idea. Se pienentää hiilijalanjälkeä merkittävästi. Lisäksi pyöräily on hauska tapa pysyä aktiivisena ja samalla auttaa ympäristöä. Olen samaa mieltä. Se on win-win tilanne kaikille. Tehdään yhdessä suunnitelma osallistua paikallisiin hankkeisiin. Rakastan sitä. Yhdessä voimme saada aikaan positiivisen vaikutuksen. Ja inspiroi muita liittymään seuraamme tälle matkalle kohti kestävää kehitystä. Juuri niin. Jokainen teko on tärkeä paremman tulevaisuuden rakentamisessa. Oppitunti 8. Lontoon viehätysvoima. Lontoon keskustassa sijaitsevat rakennukset ovat kuuluisia goottilaisesta arkkitehtuuristaan. Kyllä, ne ovat upeita. Monimutkaiset yksityiskohdat ovat todella kiehtovia. Emmekä saa unohtaa Big Beninä tunnetun suuren kellon ääntä. Ehdottomasti. Se on niin ikoninen Lontoon symboli. Oletko koskaan kuullut sen soivan? Se on aika vaikuttava. Kyllä olen. Ääni kaikuu läpi kaupungin. Se lisää tunnelmaan tietynlaista viehätystä, eikö niin? Niin todellakin. Minusta tuntuu kuin olisin satukirjassa, kun kuulen sen. Monet vierailijat tulevat vain kokeakseen tuon hetken. Ymmärrän kyllä miksi. Näiden rakennusten historia on kiehtova. Todellakin. Jokaisella rakenteella on oma tarinansa kerrottavanaan. Tiedätkö kuinka kauan Big Ben on seissyt paikallaan? Se on ollut olemassa vuodesta 1859. Se on melkoinen perintö. Se on merkittävää. Kuvittele kaikkia muutoksia, joita se on nähnyt. Sen on täytynyt nähdä Lontoon kasvavan ja kehittyvän vuosien varrella. Juuri niin. Se on todiste kaupungin rikkaasta historiasta. Oletko käynyt Lontoon muissa kuuluisissa maamerkeissä? Kyllä. Tutkin hiljattain Lontoon toveria. Se oli kiehtova. Loistava valinta. Historia siellä on sekä kiehtovaa että hieman aavemaista. Olen samaa mieltä. Kruununjalokivien oppiminen oli minulle kohokohta. Voin vain kuvitella. Jokainen vierailu paljastaa jotain uutta. Ja se syventää arvostustamme kaupungin perintöä kohtaan. Joten, pitäisikö meidän suunnitella päivä, jolloin tutkimme lisää maamerkkejä yhdessä? Oppitunti 9. Jouluun valmistautuminen. Joulukuu on vihdoin täällä. Oletteko jo aloittaneet jouluvalmistelut? Kyllä olen. Käytän melkoisesti aikaa juhlapyhien valmisteluihin.
Kuulostaa ihastuttavalta. Mikä on suosikkisi valmistelussa? Rakastan kuusen koristelua. Jokaisella koristeella on oma tarinansa. Se on ihanaa. Minäkin tykkään muistella menneitä lomia. Juuri niin. Jokainen kuukausi ennen joulua tuntuu erityiseltä. Mitä mieltä olet kunkin kuukauden eri perinteistä? Minusta se on kiehtovaa. Joka kuukausi tuo mukanaan oman ainutlaatuisen viehätyksensä. Esimerkiksi marraskuussa vietetään kiitollisuutta kiitospäivän myötä. Kyllä. Se luo ihanan tunnelman joulukuulle ja joulutunnelmaan. Ja tammikuu tuntuu usein pohdiskelun ja uusien alkujen ajalta. Juuri niin. Se on tilaisuus miettiä tulevaa vuotta. Onko sinulla joulukuussa jotain erityisiä perinteitä? Niin teen. Leivon keksejä perheeni kanssa joka vuosi. Kuulostaa herkulliselta. Millaisia keksejä sinä teet? Teemme piparkakkuja, sokerikeksejä ja piparmintunkuorta. Nam. Voin jo kuvitella ihanat tuoksut, jotka täyttävät talon. Se on iloinen kokemus. Oletko aloittanut omia perinteitäsi? Olen. Tykkään tehdä vapaaehtoistyötä paikallisessa turvakodissa tänä aikana. Se on todella kiitettävää. Takaisin antaminen on tärkeä osa kautta. Niin on. Se muistuttaa meitä toisten auttamisen ilosta. Uskon, että se on joulun todellinen henki. Ehdottomasti. Mitä muuta aiot tehdä joulukuussa? Haluan osallistua joulukonserttiin ja vierailla paikallisilla markkinoilla. Nuo aktiviteetit kuulostavat juhlavilta. Nautitaanpa tästä vuodesta täysin siemauksin. Oppitunti 10. Älykäs matkasuunnittelu. Mielestäni meidän pitäisi varata matkamme etukäteen varmistaaksemme parhaat tarjoukset. Ehdottomasti. Suunnittelu etukäteen voi säästää paljon rahaa. Se antaa meille myös enemmän vaihtoehtoja majoituksen suhteen. Juuri niin. Rakastan sitä, että on paljon vaihtoehtoja. Oletko koskaan missannut tarjouksen, koska odotit liian kauan? Kyllä, tein niin. Kerran menetin loistavan lentotarjouksen vain muutamalla päivällä. Se on valitettavaa. Ymmärrän turhautumisen. Se opetti minulle varhaisen tutkimuksen tärkeyden. Olen täysin samaa mieltä. Alan tutkia vaihtoehtojamme tänään. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Mitä kohteita harkitset? Ajattelin rantakohdetta. Aurinko ja hiekka kuulostavat täydellisiltä. Ranta kuulostaa ihanalta. Onko sinulla mielessäsi jokin tietty paikka? Harkitsen Karibiaa. Maisemat ovat henkeä salpaavat. Karibia on kaunis. Oletko tarkistanut sään siltä ajalta? Selvitän asiaa. Sää voi vaikuttaa suuresti kokemukseemme. Kyllä. Haluan välttää sadekausia, jos mahdollista. Entä aktiviteetit? Mitä haluat tehdä siellä ollessamme?
Haluaisin kokeilla snorklausta ja tutustua paikalliseen kulttuuriin. Kuulostaa upealta. Meidän pitäisi myös etsiä paikallisia ruokaelämyksiä. Ehdottomasti. Ruoka voi tehdä matkasta entistäkin ikimuistoisemman. Eli minä tutkin lentoja ja majoitusta, kun sinä tutustut aktiviteetteihin. Täydellistä. Voimme yhdistää löydöksemme parhaan matkan löytämiseksi. En malta odottaa, että pääsen aloittamaan suunnittelun. Tästä tulee seikkailu. Oppitunti 11. Kesätöiden arvo. Monet nuoret Pohjois-Amerikassa käyvät kesätöitä lukion tai yliopiston ohessa. Se on totta. Kesätyöt antavat arvokasta kokemusta. Kyllä, ne tarjoavat. Mitä etuja mielestäsi nämä työpaikat tarjoavat? Ensinnäkin ne auttavat opiskelijoita kehittämään olennaisia työelämätaitoja. Olen samaa mieltä. Kommunikointitaidot ja tiimityöskentely ovat ratkaisevan tärkeitä. Lisäksi kesätyöt voivat opettaa ajanhallintaa. Juuri niin. Työn ja opiskelun tasapainottaminen on arvokas oppitunti. Ja ne voivat myös tutustuttaa nuoria erilaisiin urapolkuihin. Hyvä pointti. Eri alojen tutkiminen voi ohjata tulevia valintoja. Oletko koskaan ollut kesätöissä? Kyllä, työskentelin paikallisessa kirjakaupassa. Se oli ihanaa. Kuulostaa ihastuttavalta. Mikä siinä oli parasta? Rakastin kirjojen suosittelemista asiakkaille. Se oli palkitsevaa. Voin kuvitella. Toisten auttaminen löytämään oikean kirjan on antoisaa. Entä sinä? Oliko sinulla kesätyö? Työskentelin leirin ohjaajana. Se oli sekä haastavaa että hauskaa. Kuulostaa jännittävältä. Mitä aktiviteetteja järjestitte? Suunnittelin askartelua, urheilua ja luontoretkiä. Se on fantastista. Sinulla on täytynyt olla hyvät johtamistaidot. Kyllä. Opin johtamaan energisten lasten ryhmää. Eivätkö nuo kokemukset muokkaa luonnetta? Kyllä ne todellakin tekevät niin. Kesätyöt voivat olla mullistavia. Ja ne opettavat myös rahan ansaitsemisen arvon. Ehdottomasti. Säästäminen johonkin erityiseen on motivoivaa. Pitäisikö siis mielestäsi kannustaa kesätöihin? Epäilemättä. Ne tarjoavat tärkeitä elämänohjeita. Toivon, että useammat nuoret hyödyntäisivät näitä tilaisuuksia. Oppitunti 12. Oikeusjärjestelmien ymmärtäminen. Toinen tärkeä osa useimpia englanninkielisiä oikeusjärjestelmiä on se. Kyllä, olen utelias tietämään, mihin viittaat. Se on syyttömyysolettama, kunnes toisin todistetaan. Se on perusperiaate. Miksi se on niin tärkeä? Se varmistaa, että yksilöitä kohdellaan oikeudenmukaisesti oikeudenkäynneissä. Juuri niin. Se suojaa vääriltä tuomioilta. Kyllä, ja se siirtää todistustaakan syyttäjälle. Se on järkevää.
Syytetyn ei pitäisi joutua todistamaan syyttömyyttään. Juuri niin. Se on oikeudenmukaisen oikeusjärjestelmän kulmakivi. Mitä muita elementtejä pidät tärkeinä? Oikeus oikeudenmukaiseen oikeudenkäyntiin on toinen tärkeä näkökohta. Olen samaa mieltä. Jokaisella on oikeus puolustaa itseään. Ja puolueettoman tuomarin olemassaolo on välttämätöntä oikeudenmukaisuuden varmistamiseksi. Ehdottomasti. Puolueellisuus voi heikentää koko oikeusprosessia. Lisäksi pääsy oikeudelliseen edustukseen on elintärkeää. Kyllä. Ilman asianajajaa yksilöillä voi olla vaikeuksia järjestelmässä navigoida. Entäpä valamiehistöjen rooli näissä järjestelmissä? Valamiehistöllä on merkittävä rooli syyllisyyden tai syyttömyyden määrittämisessä. Juuri niin. Ne heijastavat yhteisön arvoja ja näkökulmia. On kiehtovaa, miten nämä elementit toimivat yhdessä. Todellakin. Ne luovat kehyksen oikeudenmukaisuudelle ja vastuuvelvollisuudelle. Uskotko, että näitä periaatteita noudatetaan käytännössä? Vaikka ne ovatkin ihanteita, järjestelmässä on edelleen haasteita. Se on totta. On tärkeää pyrkiä parempaan. Kyllä. Jatkuva vuoropuhelu ja uudistukset ovat välttämättömiä. Arvostan keskusteluamme tästä aiheesta. Se on valaisevaa. Olen samaa mieltä. Näiden periaatteiden ymmärtäminen auttaa meitä arvostamaan oikeudenmukaisuutta. Oppitunti 13. Kansalaisvelvollisuus ja uudistus. On tärkeää puolustaa tarvittavia uudistuksia helppoja hyökkäyksiä vastaan. Ehdottomasti. Lohduttava tekomme näin palvelee kansakuntaamme hyvin. Juuri niin. Se alkaa käsillä olevien ongelmien ymmärtämisestä. Mitä mieltä olet uudistusten nykytilasta? Uskon, että työtä on paljon tehtävänä. Monet ideat ovat puolustamisen arvoisia. Olen samaa mieltä. Muutoksen puolesta puhuminen voi olla haastavaa. Kyllä, mutta meidän on pysyttävä lujina uskossamme. Luuletko, että ihmiset ovat yleisesti ottaen tietoisia tarvittavista uudistuksista? Jotkut ovat, mutta monet tarvitsevat vielä koulutusta näistä asioista. Se on totta. Tieto on voimaa muutoksen ajamisessa. Mitä uudistuksia pidät kiireellisimpinä? Mielestäni koulutus- ja terveydenhuoltouudistukset ovat kriittisiä. Nuo alueet vaikuttavat kaikkiin yhteiskunnassamme. Kyllä. Esteettömyyden parantaminen voi johtaa terveellisempään yhteisöön. Oletko miettinyt tapoja ottaa muut mukaan näihin keskusteluihin? Olen. Yhteisöfoorumien järjestäminen voisi olla tehokasta. Loistava idea. Se tarjoaisi keskustelulle pohjan. Lisäksi se antaisi ihmisille mahdollisuuden ilmaista huolenaiheitaan ja ajatuksiaan. Juuri niin. Yhteiset äänet voivat johtaa merkitykselliseen muutokseen. Ja voimme kannustaa vallanpitäjiä kuuntelemaan äänestäjiään. Kyllä. Meidän velvollisuutemme on pitää heidät vastuullisina. Joten aloitetaanpa foorumien suunnittelu ja kutsutaan naapurimme mukaan. Rakastan sitä.
Yhdessä voimme käynnistää tärkeitä keskusteluja. Oppitunti 14. Lääketieteellisen avun saaminen. On rauhoittavaa tietää, että voimme saada lääkärin apua yöllä. Kyllä todellakin. Älä huoli, he ovat aina valmiita auttamaan meitä. Se on ratkaisevan tärkeää, etenkin hätätilanteissa. Ehdottomasti. Terveysongelmia voi ilmetä milloin tahansa. Oletko koskaan joutunut hakemaan lääkärin apua myöhään illalla? Onpa. Minulla oli kerran kova päänsärky, joka ei mennyt ohi. Kuulostaa epämukavalta. Mistä hait apua? Kävin lähellä olevassa 24 tuntia vuorokaudessa auki olevassa klinikassa. He olivat erittäin avuliaita. Hyvä kuulla. Toivatko ne välitöntä helpotusta? Kyllä, he arvioivat tilanteeni nopeasti ja antoivat minulle lääkityksen. On lohduttavaa tietää, että ammattilaiset ovat paikalla tarvittaessa. Juuri niin. On tärkeää asettaa terveytemme etusijalle. Mitä neuvoja antaisit jollekulle, joka epäröi hakea apua yöllä? Sanoisin heille, että on parempi katsoa kuin katua. Tuo on viisas neuvo. Oireiden huomiotta jättäminen voi johtaa komplikaatioihin. Kyllä. On aina parempi kääntyä lääkärin puoleen, jos on epävarmaa. Onko olemassa muita resursseja myöhään illalla ilmeneviin lääketieteellisiin ongelmiin? Kyllä, monilla alueilla on tarjolla etäterveyspalveluita. Kuulostaa kätevältä. Lääkärin konsultointi puhelimitse voi olla hyödyllistä. Ehdottomasti. Se tarjoaa opastusta poistumatta kotoa. Joten jos joku on epävarma, voiko hän ensin soittaa ja kysyä neuvoa? Kyllä. Monet lääkärit voivat arvioida oireita puhelimitse. Se on fantastista. Se vähentää ahdistusta avun hakemisen aikana. Todellakin. Terveys on etusijalla, kellonajasta riippumatta. Olen iloinen, että voimme luottaa näihin resursseihin.